mennään vähän olla myrskytuuli. Eikä ihan vähänkään. Päivän tuskana meillä on matka tuonne Kuonjarjoen tuvalle, eli noin 20 kilometriä. Matkalla nähdään Suomen suurin vapaasti virtaava vesiputous ja muita hienoja maisemia. Sillan ylitystä mennään vähän olla myrskytuuli. Eikä ihan vähänkään. Ottaisikin lasit jo pois päästä, kun ei mennä pysyä lasit päässä. Ja maisemat vähän erilaiset kuin joo, mutta on täällä todella upeita paikkoja. Sininen uroholliset lähtee kohti Saivaaraa. Tännehän tuli vielä ihan kunnon ylitys tänne. Jee!